Niin, eli tästä tuli sellainen pieni, että olisi ollut joku viruksen tapainen mun koneella. Jouduin taas vaihtaa käyttäjää. Mulla on monta käyttäjää YouTubessa. Virus on aina tehnyt jotain, kertonut niitä netissä, niitä mun salasanoja. Mitään ei ole tapahtunut, mutta mulla oli siellä videoita. Eli mä annan niitten tehdä mitä haluaa. Mä lähetin sillä, jos esimerkiksi siellä on nappula katsomassa, niin sille mä oon lähettänyt, että mulla on tämä ja näkee mun tän uuden kanavan. Se on tämmönen samanlainen profiilikuva, vaan taustat ja tämmöiset on vähän vaihtunut. Eli nyt ei tulisi kauheasti tämmösiä kommentaruja, tulisi vaan klippejä kaikista Black Opsista, Minecraftista. Minecraftista ehkä mä kommentoin samalla kun mä teen Let's Play-videoita. Eli mitä tulevaisuus tuo. Eli nähdään sitten jossain seuraavassa videossa sitten. Terve!